Tässä ollaan ensimmäisessä pysähdyspaikassa. Joanna syö hampurilaista ja Julia. Petra pysyttelee no calories patterilla. Ninchester vetelee sokerivatteria. Tahti. Olisiko tää pitänyt painaa päälle? Joo. Ai nyt se vasta kuvaa. Kato minkä näköistä! Pitää Julia sulle laittaa päälle ne kumpparit. Niin, joo. Ajamaan, eiks niin? Tytöt voi kato sitten sillä välin. Tämä. Tosta suoraan. Joo. Mut eiks me oteta... Toi on se hotelli. Ei, tää on se hotelli. Ai joo. Eikö me otetaan tuolta vai? Eikö mistä me otetaan? Tuolta, missä lukee sisäänkäynti. Niin sieltä me otetaan liput. Eikö avaimet? Joo. Voinko mä vaan ajaa? Parkki. Siis täällä on parkki. Tossa. Ei tässä missä. Tässä autoalla lukee no parking. Tossa vieressä. Missä? Tossa on ruutu ja tässä vieressä. Ai on? On. Nyt sä oot poikittaa. Nyt sulla on 2 ruutua tässä suunnilleen. Tossa näkyy ruudut. Eikö me olla menossa tonne päin kuitenkin? Joo. Niin. Mikäs se siihen tuli? Auto. Tässä on meidän mökki. Oi. Oi. Täällä on meidän sauna, suihku, sauna. Mikä? Moi! Kato nyt lamppuja niinku näetkö noi ihan alhaalla? Näin. Joo. Sitten mennään katsoa sisältä. Mitä te katsotte? Prinsessapäivät. Prinsessapäivät. Prinsessa. En oo kyllä ikinä katsonut. Mä oon katsonut kerran tai 2. Mitä te tykkäätte siitä? En mä tiedä. Mitä Petra tykkää siitä? Tykkää. No voi ei, niillä huomasin. Mä sain tän tuolta, mistä se oli? Missä me oltiin? Mä sain tän lelun. Hei! Mulle kans! Ota vähän vaan. Se ottaa taas itelle enemmän. Ei! Se otti ne laput! Ei! Törkeetä! Sulle tulee. Mulla oli jo siinä. Saataanko näitä laittaa? Mitä me nyt tehdään? Mennään saunaan. Niin siis ne menee. Älä lopeta. Ne menee. Me käytiin jo Joannaan kuvajanaa. Kuvajana. Äsken Joanna löi tämän tohon telineeseen. Kävi pieni tapaturma.
niin, ja täällä on toinen aamu menossa. Siellä on Petro. Me ollaan lähdössä tällä hetkellä tonne lenkille. Ja tuolla näyttää olevan Minnesota. Joo, siellä näkyy tytöt, mutta me nyt lähdetään lenkille. Moikka! Joo, ja täällä pitäisi lähteä lenkille, kello on 8:30 aamulla. Mutta täällä yksi herra syö sipsiä aamupalaksi. syö sipsejä. Sieltä taas suuhun vaan sipsiä ja katsoo jotain räppijuttuja. Täällä on Julia ja Johanna. Joo. Ja ulkona näyttäisi olevan ihan ok ilman luvattu aurinkoa. Ja salamoita ja ukkosta. Niin Espooseen salamoita ja ukkosta. Mut ei mitään muuta, nyt me lähdetään lenkille, moro! No niin, ja aamulenkillä. Täällä on ruohonleikkuri jo ihan omissa touhuissaan. Muuten aika hiljasta koko huvipuisto. No niin, ja siinä oli... Mikä se oli? Bondin auto. Ja herra Hikinen. Ja neitsestä. Miksi sulla ei ole hiki? On mulla hiki. Me tultiin tämmöiseen kauppakeskukseen, missä on kaikki kaupat kiinni. Joo. Ja varmaan kuvaaminen kielletty. Mitä että? Ja varmaan kuvaaminen kielletty. Ai jaa. Mitkä on teidän fiilikset? Kauheet! Ei enää ikinä Junkeriin. Ei enää ikinä, ei. Tuo alkulauka se on kauhea, kun siinä menee kun pelkät tippuu, kun se menee päältä ja... Se oli ihan kauhea! Siis aivan kauhea! Enää ikinä mene. Enää ikinä. No niin, nyt tulee Julia ja Joanna. Ne on ollut loppuun asti laitteissa. Katsotaan niiden kootut selitykset. No, miten meni? Tulkaa tänne. No, kertokaa jotain. Mä kävin vankkuriautossa. Missä? Siinä pikkusessa... Siinä, Ai joo. missä on 4. perheen pieni. Joo. No kävittekö te missään muualla? Me käytiin miljoona kertaa siinä Siinä keinukarussellissa. siinä keinukarusellissa ja Mustekalassa. Niin, Mustekalassa mun piti koko ajan pitää sitä, vaikka mä mietin, että nyt mennään tohon. Me mentiin 5 kertaa. Kävittekö te kattoo sen Vekkulan? Joo, se oli Vekku. Se oli tosi hauska. Oliko? Oli, mut se ei päihittänyt Lintsin Vekkulan? Joo. Okei, kävittekö te siellä Röllimetsässä? Joo. Okei. Hirveän vessaan aika. Tuli vessaan. Ai niin joo. Osui jo. Oh. Tosiaan. Moikka! No niin, nyt me ollaan syömässä täällä meidän illallista. Oikeastaan meidän ekaa.
Moi! Okei, täällä on nyt tällä hetkellä tilattu jälkkärit. Mä otin ne crème brûlén, Joanna otti. Talon. Mikä se oli? Talon jäätelö, hässäkän. Sitten Julia otti. Samoin kuin Joanna. Mitä sä otit? Ei mitään. No, mulla on havaintoa. Petro otti semmosen raparperimansikkakakun. Sitten meillä on tämmöiset viinit täällä näin. Niin, tuolta löytyy. Sitten, elikkä tämmönen on viinin merkki ja malli. Tällä kertaa. Kiitos, näkemiin. Ihan milloin vaan. Vaikka olisi Joo. miljoona vuotta vanha. Mitä sä syöt? Nyt se on siis. Raparperimansikka solta. Mitä sä syöt? Ai minä? Niin. Jäätelö. Jäätelö. Ihan totta. Mitä sä syöt? Mä syön samaa kuin Julia. Tavallista. Ja mä syön crème brûlée. Tää viuka. Se on kiva. Hyvää huomenta. Nyt on viimeinen päivä ja meidän täytyy lähteä täältä pois. Katsotaanpas tyttöä tuolla. Ai. Siellä ne nukkuu vielä. Tytöt. No kohta varmaan ne heräilee siellä, koska meidän täytyy lähteä pois täältä, kun meidän täytyy viedä Julia lentokentälle, koska Julia lähtee Turkkiin. Niin. Moikka. No niin, ja nyt täältä lähdetään. Sinne meni. Ja tuolla on seisolaite. Mikäs on? Aloitetaan sieltä takapenkkiläisistä. Menkää vähän lähemmäs, niin näkyy teidät. No niin, kertokaas tunnelmat tästä viikonlopusta. Tosi hyvät. Hyvä. Suosittelisitteko paikkaa muille? Joo, tosi paljon. Hyvä. Ja kannattaa mennä tohon vihreäseen. Se on jännä. Ja. Se on tosi jännä, mutta se vähän tuntumassa. Ihan vähän vaan. Niin. Okei. Okay. Ja hei, Mitäs on mä lähden. Petro mieltä? Joo. Itkettä ainakin. Ei tuu päivästä. Joo. Eli loistava viikonloppu.